Lumin lakitus. Se on niin kuin vähän niin kuin olisi kertonut lakritsi väärin. Oi vittu. Jos sä olit vähän pelottava tossa yhdessä vaiheessa, nyt sä ainakin oot pelottava. No niin. Nyt sä pelotat mua vähän vähemmän kuin äskettäin. Miksi mä en muka pelota sua? Koska aina kun me pelataan jotain, niin jotain tapahtuu. Jotain helvetin ihmeellistä tapahtuu. Joka helvetin kerta. En tiedä mistä nyt puhut sä. Tää on vaan sun. Ei! Odotakin mua, kun mäkin. Kusipää heittelee jotain vitu siemeneä, mistä. Oi jumala, niistä tulee tosi kukkasia. Kukkaa kertonut mulle. Kukkaa kertonut mulle, että niistä tulee kukka. Voi vittu! No niin, nyt se haukkas mua vähän. Voi vittu, mä en No niin, hyvä, pääsin mä pois. Hei! Älä mennä! Tuu taaksepäin! En mä voi! No niin, tule nyt. Mä en tuu, kun mä saatan kukkasta. Voi vittu, mä en osunut tohon saatana vitun. Mä en pääse tähän. Ihan kirjamielisesti, kato jees. Pääset sä, kun sä löydät vaan sun sisäisen. Mä vittu! Siis voiko olla raivostuttavampaa? Voi. Paljonkin. Oi vittu! Ah. Oi vittu, tulee nyt sieltä! Mä yritän, kun tää vaan kyykittelee tää näin. Tuu ärsyttävää. Mä hukun! Et hukkunut. I have faith in you that you will not hukku. Voi jumalauta. Oot nyt se kukkane. Mä yritän. Voi vittu. No olen sen vaan tähän. Ota mä se tähti tuolta. No mä yritän. No. Oi vittu. No ei sitten näin. No mene sitten. Mä tapa kaikki paitsi sitä. Mä tiedän. Mä kuolen kaikkiin. No kun sä menet edellä. No kun sä oot. Mä oon se ainoa. Ei mulla enää mikään supervoima. Voi vittu, voi vittu, voi vittu, voi vittu, voi vittu. Voi vittu, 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 mä tiedän, että siellä kaikki palloja, kun mä oon lauta, mikä kukkane. Miks mä tuli tähän? En mä tiedä, voi vittu, se tulee peräs. Ai, tää pääsee pois, hyvä. No joo. Noni, hyvä! Mä en, älä puhka. Jee, pirsi reikä. Saatiinko mä lippuun? Niin, saatiin. Saatiin, koska mä otin sen. Oi mä lauta. Pizzakoo! Saitko sä pizzakoo? En minä tee mitä sä siinä sanoo. Hetke mä... Mä seurasin sua taas ja satana menisi tappaa itteni. Joo, ei oo sit hyvinkani. Sieni, ei! Mä hukun! Vitun voi jumalauta. Kuolit sä? Kuolin, koska mä yritin päästä montus pois ja joku meni edellä tappomusen jälkeen. Kaiken päätteeksi! Voin mä mennä tappoikin! No mä yritän! Näytäks mä siltä? No vittu! En mä tiedä, mä yhtäkkiä lensin. No niin, siinä se pompo. No niin. Jee! Ja rahaa. Voi vittu. Voi jumalauta. Game over! Ui pimpparauta! Voi ja kiitos. Vaan 9 jatkoa. Vaan. Aika vähän. Mun loppu äijät vasta. Tässä kohtaa. Niin, mut sä nyt oot. Kun sä oot syönyt kaikki lisärit sieltä, niin mä en saada niitä. Mä oon syönyt kaikki naksut saada. Ai me voidaan nyt mennä niinku uudelleen kaikki niitä houditaloihin, jos mä haluttais. Ei me oo savetetty. Tiedätkö sä mikä kenttä me joudutaan mennä uusi? Tiedän. Mä olen valitettavasti siitä ihan sikatietoinen. Miksi me menty ton ylös? Hakee lisäriä vai? Niin. Koska se vaatii tämmöstä? No me käydään nopeasti, tää on niin easy. Mulla on luottanut miehen. Kiitos. Niin. Oh yeah. Täällä oli näitäkin. En mäkään tiennä. Ja vastaus sun kysymyksen sen takia, koska me ei voi tallentaa ihan mihin vaan. Et mä en ymmärtänyt niitä. Niin kysymys. Kun sä sanoit, että miksi me tallennettu? Ei, kun mä sanoin, että ei me tallennettu. These cannons are about to fire. Jotain niitä
Collect as many as you can. Get more than those to earn one arms. Okei, okay, tää on tää, mitä me ollaan ennen. Joo. Eli me kerätään ne noit taas. Me saa oikean puolelle, mä menen vasemmalle. Oi vittu. Vittu, milloin? Ei tää, tää on ihan mahdoton. Mä en saa yhtään mitään kerättyä. Oi vittu. Mä en saa yhtäkään! Tää vaan kyykistelee. Ei. Mä yritän osua noihin lisäukkoihin. Mä otetaan vaan noit mustiin. Jos mä saan yhtäs yhden. No niin, mitäs me saatiin? Katsotaan nyt. Neljä. Neljä. Ai, me kolikoi ihan oikein. Saat. Käydään nyt. Niinku me... Oi vittu, aivan joo, me erotan. Oi vittu. Älä me kerätään näitä, ei nää ollu oikein. Okei, me otetaan yksi noista ja... Jokas väri yksi, mut ei tätä punaista. Okei. Miksei se ottanut kaista? Mä sain punaisen. Mä otin ymmärrystä, mitä se on. Noni, ota siinä nyt yksi keltainen. Mikä se sit oli? Ketä on tää kruunua? Okei. Okay. You won, check it out. Minä en käy mikään mahtavaa olla. Hyvä kun me saadaan kaikki power-uppeja, me ei tiedä puoliakaan mitä ne tekee. Mitä? You can hold. No heittin semmonen... Valittin semmonen sieni vaikka siitä. Mit? Discard, kyllä. Me ei voi pitää ton enempää itemissä. No onpa mälsää. On hyvä pakka. Ei vittu. Hieno kenttä. Tää on hieno. Sä niin fannaa. Niin fannaa. Mä yritin puhua niis. Hieno italiaa. Laua. Mm-hmm. Otaks sä sen? Jee! Siis mä en mielestä ole aika hyviä täällä. Ainakin niinku yks mahdollisuus. Me ei ainakaan tähän vielä kuoltu, et kyllä me nyt jotain ollaan opittu. Mitä tämmöset on? Mistä on? Kyllä on hyppäämät mun päälläni! Sun päässä oli vaan niin hyvin suunniteltu siihen tarkoitukseen. Kolikoitaa! Oliks tää talkan päässä? Mä siitä, oi vittu! Miks sä tänne menit? Mä menen täältä. Oi jumalauta tätä. Ai sä oot täällä. Sä vähän sä kuolit. Kun mä menisin alas. Ai. Ja mä yritin olla... Jos mä nyt tänään saisin, jes. Satana, nyt kaikki kuolee perkele. Minä mukaan lukien. Vittu, no mä tein sen. Ei kato! Woohoo! Odotetaan tuota tota. Joo. Nyt mennään! No voi vittu! Kyllä me siinä päästään joskus! No niin, hyppää sinne, kun sä oot parempi siinä! Hyööö! Millaisin mukaan pääsee? No se täytyis mennä tälläin. Sun täytyis hypät mun päälle, niin ottaa siitä vauhtia sinne. No, ehkä sä hyppäät mun päälleni, koska sä paltsaat se paremmin. No niin, hyppää. Mä odotan, koska myös jompikumpi putoo ton... Mihin me mukaan pudottais? En mä, meillä loppuu aikaa siihen, kun me yritetään... Oi vittu, mä putosin tänne. Oi vittu, jekkevät! Pitää niinku... Toi... Toi... Oi vittu! Enpä ollut väärässä. Mistä jompi kumpi putoaa aina tonne santaan vaan. No niin hyvä. Vittu killipaa. Ai vittu! Kiitos. No hyvä, et sul kelpas. Joo, ainakin tällä kertaa... Tällä kertaa sä et... Voi jumalauta, mä en uskaltu unsia. Vittu,
olisi hiukan liian myöhään. Mun täytyy... Mä yhtäkkiä mun vuotaa silmää ja että mä en näe mitään. No niin, noin. Nyt pokkaset. Oh yeah. No niin, varon nyt sit... Mitä? Ei vittu. Mitä mä? Mä joudun taas sulta. No niin. Ei se siellä nyt sit tullutkaan, se ei osaa päättää mihin se menee! Voi vittu! Tää on niinku hengenlähtö koko ajan niin lähelle, että tosikaan. En mä haluu mennä siihen satana hiekkaan! Miksi mä tein noin? Tuu tänne päin. Noin. Tiri. Hemmetti se eka lyrit. Ei saada sun mennä. Mutta ei me kuoltu siihen niin paljon kuin viime kerralla. No joo. Mulla on hirveen huono peliasento. Siitä se johtuu, että tässä on kuoltu niin paljon. Joo. Ja se, et sulla ollut silmät niin paljon. Oi ei. Ihmaa, kiitos. Odotas, mä pistän sille päähän, niin mä näen. Ees jotain. Sitten me päästään tän tähän. Tää on niin hauska tää Bloomin lakitus. On tää. Lakri. Miks mä sanon? Mä en tiedä. Noniin. Jes. Pienissä sienissä me oikeesti! Jumalauta! En mä päästisi! Pääsit sä hakkaan. Jes! Joo hei, oi nyt sä ratkaisit siis sien, ei kun pilveen. Oh. Tällä voi mennä vain yksi. Vain minä voin olla taivaan. Haltija. Haltija joo, mä meinasin hiukan ehkä. Mä sain lisää rinki täällä. Oi vittu! Me oltais voitu hallita tätä maailmaa niin paljon. Mitä sä teet? Menetiks sä sen nyt? No, ei se kesti ikuisesti. Mun olisi täytyy vaan jättää kuolemaan ja saako aina ja... No se tuli uusi. Pääseeköhän täällä, koska yes. Se menee vaan uuraa itse. Kyllä. Mitä? Nami. Turva. Hei, mitä täällä oli? Voi jumalauta, no kerää niitä sieltä nyt! Painaa nyt vaan, mene, kun sulla on tähti saatana. Joo, mutta täällä on kaikkea kivaa. Voi vittu. Näin mä oon nyt sit täällä, ei. Se ainoa ihminen, milloin kuolemattomuus päällä ei mennyt edellä. No eikö ei päässy? Voi vittu, mä... Täytyykö sun pukkast mun nyt sit? Täytyy. Meniks mun... Eihän mun äijä tos mennyt. Ei mun tiedä. Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu! En mäkään tiedä, mä... Voi jumalauta, jäädyt nyt se iso tai tee jotain, jes. En mä tiedä, mä jäädytin ja sit se hajosi, mä jäädytin ja se hajosi taas ja joo, mä huomasin tää... Hau! Oi vittu, no niin me kuollaan. Eikö sulla yhtään niinku fate on me? Toi... Huomasitko sä vähän leikko? Joo, mä huomasin mitä sä teit. Oi vittu. Ota sieltä se tähtönen. Ei mikä toi? Mä yritän ottaa... Pilvenen. Tää autos on mua. No mä huomasin, että sä autoit mua. Mä kuolin. Noni. Mä menen nyt niin paljon, kun täällä pilvet pääsee. Fuck off! Mene pois! Mä rakastan sua! Mä yritän päästä täältä niin paljon tänne, että me päästään täältä helkkari kentästä joskus fuck helvettiin. Oi vittu! Voi jumala, mä vihaan noit kasveit. Mä vihaan kaikkia ruukkukasveja. Mä en vihaa meidän nurmikko, mä vihaan meidän marjapuski. Mä vihaan noit puit, mitkä kasvaa siinä. Mä vihaan kaikkea vihreä. Jumala, koko vihmausta satana. Vanhaa moottoreille levitä kaikkea kukkasta päälle. Ja satana ajaa. Vittu, pistä polkupyörääkin. Siis satana tiisellä moottori. Ja levität se kaikkea kukkasta päälle. Kyllä! Miten sä levität sen moottorin kaikkea? Moottoriöljyn. Ai, sä puhut moottorista. Aivan hama. No nyt tän, mutta tää menee nyt hienosti. Sä ne liikut vaan. Tää alkaa niin rohkaisevasti. Nyt muista mua, et mies tosta ammuttiin. No tosta sitten ei. En mä, oi jumala, mä en muista. Ai ja sit mä taas katoin ihan väärään paikkaan.
Vittu, jos et tää hypännyt. Mä vihaan näitä kasvoja. Mä en vihaa paskoja. Onks sä kuollu? Mä olen kuollu. Mä odotan sua tässä. Moi vittu. Mä olen kuollut taaskin. Mitä vittuu? Markus, mitä vittuu? Koska toi helveti jantteri heittää noit vitun kukkasia, niin kasvaa koko ajan. Hyvä sen. Ja se tekee tästä hommasta niinku ihan ekstra pahas. Sitten kun täällä tulee jotain ekstra kolikkoja, niin se häiritsee sun keskittymistä. Vie vielä lisää. Niin? Ja mä kuolen tänne. Ai, mut kai saa... Mä en saa niitä! Saatiin meidän syks. Oi vittu! Mä vihaan näitä saatana kukkasia, voi jumalauta. Oot se pilvi ja painan... Ei jumala, painu niin pitkällä kun pääset sen pilven kanssa. Mene. Ei jumalauta. Ei jumalauta, sulla oli yksi ainoa tehtävä. Sulla oli yksi ainoa tehtävä pelastaa meidän. Ja sä et tehnyt sitä. Mä pääsin loppuun! Niin sä teit, mä rakastan sua. Mennään naimisiin. Siellä on niitä kolikkoja. Anna nyt olla niitä kolikot. Mä en edes tiedä, mitä siinä tapahtuu. Mä mielestäni ajoin vaan siellä. Mä... Et heit mua. Heitä! Heit mua. Heitä sua jo! No nyt me päästään linnaan. Mimmosta saatana paskaa tää nyt sit on? Tää on jo. Morton's Compactor Castle. Kyllä. Hei vittu. Hei joo. Miks se astu tommonen? Se on ihan varmaan joku juttu, että se pääsee jollain lailla. Mä en... Nyt tapahtuu niin paljon kaikki jänniä juttuja. Ahaa, tää on sit tämmönen. Voi vittu, pimpparauta! No, se on ehkä parempi, että sulla on se ase, kun sä osut siltä. Sä muistat, että niitä ammutaan. Se oli YR. Joo. Mä oon päästä eroon. No, me ei kuollut. Olemme saapuneet altaalle, jossa Tiina ui, aina kun se voi. Onks sä tulos siellä? Oi. Ui, aina laavassa. Kiitos kulta, sä... Oi. Ois tarvinnut juosta siellä lujaa, niin se olis mennyt. Odotte mua täällä! Mä odotan. Kiitos. Ole hyvä. Jotenkin musta tuntuu, että toi ei nyt ihan ollut täys. Oi vittu. Rakkauden. Oi vittu. Se kesti vähän en... Hei, toi mulkku kestää muuta sit vähän enemmän kuin norm... Run! No en mä voi! Mulla persee! Ja sulpalo persee! Miks sä peppii sen takaa sinne? Koska se otti seinääkin ja poukkas sen. Tulee se johtuu sinusta ja mä oon ihan varmaina. Miten niin johtu minusta? Meillä on molemmille kaksi äijää enää. Mä tiedän. Sä rupeat alentuu mun tasolleni. Mä tiedän, se mua tässä vähän pelottaakin. Voi vittu! Oi vittu, toi mikrofoni varmaan kuulosti tällä hetkellä ihan vitu hyvältä. Mikko, siinä on semmonen väli, mihin sä miks voit mä jäädä! Kun mä suoraan lukin! Miks et sä jääny siihen? No ei jää, hokki! Oikeesti siis mä pystyn puhkaseen sun siis tolla, okei. Okay, hyvä tiedä. Mä käyn jää. Mä tiedän. Älä kuole nyt, kun mä sit on joo, mä muuten. Tiedän. Mä yritän olla kuolemat. Mä voin sanoa, mun vähän kyllä tekis mieliä. Mä yritän tulla puhkasemat, kun tää on siellä. No. Jos mä luulen, että sä häiritti sua varmaan kaikkeesti eniten. Aha. Eikä me oo päästy savetta, me joudutaan menee ne kaks kenttää sit taas läpi. Jumalauta. No meillä on onneksi alan kokemaa. Miksi? Miksi? Koska mä toivoin sen tekevän jota... Oi vittu, mitä sitä tapahtuu? Tosta vai? Niin. Se varmaan taas sit siitä pää niinku putoo jo, jonnekin on pää. Mä en tiedä mitä äsken tää tapahtuu. Oh! En mä kyllä kerää. Miten? Miten? Milloin sä tän teet? Tuliks mä tästä vai tästä?
Milloin sä pääset tuon toiseen puoleen? Sitä mä en tiedä. Se on varmaan kuin toinen paikka. Okei. Kato, jes! Sä sait... Mäkin toi ihminen ukko! Mä tulen täältä! Niin sä tulet. Makaan nyt! Käyny niin, kun mä kuolin. Tätä mä tarkoitin! Oi jumalauta. Oli niin on. Kato, tosta pääsee taas. Mene. Eiks sit päässy? Tää on taas joku salakäytävä jossain, mistä pääsy. No ne äkkiä. Se oikeas pitäis se! Mä kiinnostaa. Joo, kiva juttu. Tästä nauraa. Oh, mä pääsen mukaan taas. Kyllä. Kymmenelle. Kymmenen? Oikeasti kymmenen? Mitä? Mitä? Yes. Kato! Näinkö sä mä kävelin ilmas hetken aikaa? Onks sä tulossa? Oon vähän. Oi vittu. Pääseks sä tulla, että mä tiput sua taas? Kato, mä ajattelen sua. Mä huomasin. Että mä vedä sua siellä. Se vähän mua hämmensikin tässä hiukan. Niin. Ei se mitään. Kyllä se tästä tilanne korjaantuu pian. Mä olin vähän tällä... Mä... Mikä teet? Mikä helvetti oli toi? Mä rikoin sen ennen kuin se sulaa ja tekee meistä. Ei, mikä hakkuun. Se oli se vihreä pyörä? En minä siitä tiedä. Sit ois tainnut vissi käydä keräämässä pari kolikkoa, mutta... Mut fuck teh kolikot. Kato noin jäänyt. Kato noin jäänyt. Kato noin jäänyt. Joo, mä huomasin. No ei se, se ei ollut. Paitsi se viimeinen, mitä sä et sit niin. Tehnyt. No ei se ollut mun vikani. Eiku jumalauta! Moi vittu! Mene! No ei auta, kun ei tää juokse, kun tää kyykistelee vaan! Mua pelottaa nyt, mä oon pitkuukkeli, mä kuolen. Mitä? Mua on lautain paljon pelästynyt! Okei. Okay. Aika joo, ei mitään tässä mikään hätää. Noni. Se hyppäs mun eteen. Joo. Tästä tulee hienoa tästä seuraavasta. Muuten joo, sä saat mennä edellä. Koska mä... No. Meinasin just sanoit, että sä pääset siihen välikköön, niin kaikki on ok, mutta ilmeisesti mikään ei ole ok. Tuolla ovi! Nyt sitten! Ei kun mä haluu hey, kuuntaa. Hei, dude! Älä nyt boksa! Hei! Oi, jumalauta! Jumalauta! Oi jumala! Kato! Onks sun kaksi jo? Oh! Kuinka monen sä johdat mua tässä? En näin. Mhm. Mä en haluu puhuta. Sä vedät sen niinku kaht numeroista. Mä en voi olla vasta ekas numeroista. Niin sä oot niin. Perässä. No niin nyt me mennään tää läpi. Tää on niinku nyt easy peasy lemon squeezer. Squeezer. Yeah! I am the master of the lemons. Onks sanoksi, että se on master of the lemons? Weapons! Aha. Aseiden! Mun hieno englantini. Mä tiedän. Häkkinen olis kateellinen. Mm. No niin, mä menny edellä. No menny sitten. No niin, mä metas edellä. Aa, siinä on joku tommonen, meidän täytyy sit hyppii takasin ja kaiken muun paska. Okei, okay, ei me mä lähtee. En mä noin tupeen, kun en mä no niin, mennä sä nyt sit eka, koska mä kyykistelen vaan, niin mä jään jumikseen läpäin. Mitä? Miksi? En mä tiedä.
Mun täytyy kultaseni sanoa, mä en oikein ihan ymmärrä, mitä sä teet. Ei se väli, en mäkään ihan ainoa kartaa kaikesta. Tää on sit se, että me rutist... Mä menen edellä. No niinpä, mä menen nyt sitten, koska... Mä tunnen tää perään. Mä hyppään ton viimeisen tosta viettä ja jumikseen tohon. Ei, kun sen täytyy tulsi. Oi jumalauta. Nyt siinä on tommonen... Älä, mä tuun ensin. No niin, otetaan toi... Okei, okay, mä katon tässä vieressä, kun sä otat sen. Tää ei voi mennä pieleen. No ei tietenkään se voi mennä pieleen. No, eikö saan... miksi, en mä tiedä. Mennään nyt sit ovesta vaan. Oho. Niin mä tiedän, onko se siellä, niin juoksi siellä, niin mä halusin saa sen. Sulla on ongelma. Ei se mitään isompi, mitä sun ongelma. Me, tästä... Ai me täytyy mennä. Joo. Me ammutaan taas putkesta sen saatana hanuriin. Mun täytyy oikein nyt kattoo, kun sanoin, että se viikö ampuukseen, niin kun se oikeesti menee sen perseen. No sit se näytti ainakin viime. Kato, nyt se kääntyy. Juh, siin. Oh! Oh! Noniin, noniin, me saatiin tällänen. Mistä ampuu? Onks tästä ampumissa kyllä? Ahaa. Oi vittu. Ahaa, okei, okay, mä täytyy okay väistää niitä. Mitä siis? Okei. Okay. Noniin, hyvä. Siis tulee tos. Tee nyt jotain muuta kuin... Oi vittu. Eihän me jouduta. Eihän. Eiks me päästä suoraan tuohon? Eihän me joudut menemään uudestaan sieltä lipulta. Vittu. Ei, miksi sä kuolet siihen? Älä vie mun! Tunnu hakee se siihen. Tulee. Sulla ei ole kauheasti aikaa, niin napat sitä sieltä. Me näytäis nyt mennyt hakee se siihen. Miksi sä käskit, kun menee hakee se siihen? Meni nyt sitten, tapat se ukkeli sieltä niin ja päästään taas pois tästä linnasta. Look how master works in this game. He's so fine and handy. Oi että, mä haluaisin nauhoittaa tämä ja soittaa se sun sitten, kun sä tiput ton laavaa taas. I will never drop in the lava. Se olisi kuin niin vähän aikaa, että se ei kuultu tapahtuu ja heti. Hei! Älä liiku, älä liiku, älä liiku. Mene pois mun tieltäni, mut älä liiku. No, hyvä. Ota se sieni, ota se sieni. No kun mä yritän, mutta se on niin korkea. Mä näen, mitä se... No niin, hyvä. Ei, mä en halua, voi vittu, mä en halua sitä. No niin, jos vähän taaksepäin, mä lähden. Ai, se onnistunut. Ai, me mun kuotiin mua. No, mutta mä sain onneksi lisää jättää. Sä kaipasit sitä vanhaa Nintendoa. Oi hitto, sä sitä manasit niin, saat. Kuule, kyllä eilen kuulin sanat, että tää on niin vähän helpotettu nää uudet pelit. Mhm. Niin, että tää me voidaan, olisi... voidaan pelata Mario Wonderiin. Where nothing ever happens. Oikein! Tai... Noniin. Mene nyt. Mene. No eikä tai tää onnistu sillä lailla, kun... Tää hyppi... Ei, miksi? Pop. Onneksi mä laulan loppuun saakka. Mä en viitti tulla puhkastavaksi, koska... Mä ilmestyn sun päälle ja sen jälkeen mä töödän. Et ei mitään presuureja, mut kaikki on susta kiinni. Ei! On. Siellä! Mä viittes yrittää tuo saatana, kun tulee juoa paskaa. Noni! No elä nyt haputako! Tämä! Vaatii tarkkaa asennustyötä. Siksi vielä!
Mä muuten selvisin sit muuten tosi hiuskarvon varaisesti. Ei mitään hajuu mitä näistä vihreistä. Saatiin me kaikki ja mitä niistä tuli jos me saatiin? Mä tiedän. No mikä käy. No niin, sä olit. Eh! Jumalauta, miksi? Mä en oikein en tiedä. Oletko sä valmis? No niin, men sä eka nyt. Joo, mä en sit juossu siinä, kun mä hyppäsin. No niin. Sä selvisit. No joo, asia. Mä menetin vaan mun aseeni. Sä oot niin hyvä, että niin, sä selvisit mä siis. Mä oon niin pro. Niin oot. Mä mietin, että onko pro. Eikö tää tämmösiä Nintendo myöskin pelaajajuttuja, niin sä toi... Niinku jotain vihjeitä, että näin pelaat Nintendolle. Ei, kun siis semmosii, mihin nää proot kokoontuu ja sitten pelaa siellä, kuka on paras. Meinaaks, että sä pääsisit siihen? Niin mä ajattelin, että jos mä kokeilisin. No kyllä sä pääsisit, mä en näe, että sulla on paljon mahdollisuuksia tähän. Nauraatko sä? Älä nyt sit, mä haluun ottaa ton tosta. Mä en haluu mennä pikkuukkoon ton. Noniin, hyvä. Mua ei haittaa mennä pikkuukkoon. No niin, kun sä sanoit, niin... No ei mua nyt enää haittaa. Hyvä. Mä tulen! Mä haluun kanssa lentää perseeseen. Mä en väli oikein toi. Hei! Oh. Nyt me ei lennetty sitä perässä. Nyt ei mennyt pyllyreikään. Uh-huh. Oi vittu vähän vihoilta. Mä en tiedä yhtään millään tämän kuuluu mennä. Mitä mä teen niihin palluroille? Niitä täytyy väistää. No joo, mutta kun sä sotket mun. Noin. No niin, pysy sä siellä, niin mä pysyn täällä. Okei. Okay. Ja yritän kuolla. Oi vittu. No se kävi helposti. No niin, tää käy paljon helpompi tällä. Keskity siihen, älä keskity minuun. Äläkä sä keskity, no mä pysyn tällä puolella. No niin, nyt tulee uusi. Oli vittu. No niin, keskity sä niihin palloihin. Mä yritän miettiä vaan, mitä mä täällä teen. Joo, en mä katsoin sua. Oi vittu, miksi mä hyppään joka kerta? Mä en tiedä. No niin, iske sitä mulle. Sit väistelet sitä. Joo, älä nyt puhu mulle. Oi vittu, mä en päässyt hyppää se pää, sillä mä ajattelin, että mä olisin kerinyt tuolla tuosta reunasta meidän aukkoon. Prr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 
Mä menen nyt pois. Vittu reikä! Oi helvetin vittu 16. Mä tein jotain! Mä en osaa mennä pois täältä! Mä tiedän, sä teet hyvin paljon jotain. Se kuulosti jää meidän otsoon. Puh! Mulla oli tunti hakattu jo, mieti. Siinä mun on peukkalla ihan kipeä. Siihen tulee tommonen jälki, mulla tulee kovettumat täällä. Okei, okay, mulla on master plan. Noniin. Enkä mä nyt oikeesti vähän lähde hakemaan vettä, enkä mä yhtään niinku saanut mitään stressioireyhtymä. No, kerros nyt. Toi. Kun me päästäisin pomolle, niin sä saat tappaa se. Sä pääsit melkein loppuun sen. Sä pärjäät siinä kyllä ihan hyvin. Despite all my... Niin mitä sä sitten? Mä olen se, mikä kuolee ilmeisesti koko ajan. Koska jos me yritetään tappaa sitä, me hypitään siinä toinen toisiimme koko ajan. Siinä tilaa taistella. No, mut kuule, kato tehdään niin, sillä on kaskenkin. Toinen on edessä, toinen on takan. Ja sit molemmat keskittyy omaansa. Okei. Okay. No niin, mennään siis, että me lähdetään taas lipulta. Jos me nyt tiedän. Jos me nyt päästään edes sinne ovelle asti, niin kaikki on hyvin ilman, että muut loppuu taas kaikki äijät. Mm-hmm. Mut toi... No niin, hyvä. Se oli noin pitkä ilo sitten tämän takaa. Tulee nyt tullut takaisin. Noni. Se meni just sitä vauhtia, mitä mä yritin hypää. Noni. Mä annan sun mennä edellä, eikä mä yritä nyt.
marssittaa tässä, koska siinä käy just sillä, jos... Mitä marssittaa? Mistä jos mä yritän tulla samaan aikaan kuin sinä tai jotain, niin, niin me ollaan heti kusessa. Mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Ennäksä, että me ruvetaan nyt pelaa niinku vakavasti? Misä kohtaa me ollaan pelattu vakavasti? En tiedä. Oi vittu, siitä jäi yksi sulka ottamatta, niin se meni pilaa koko... Anteeksi, mitä? Mitä? Nyt teet sillä lailla kuin viimekski. Ei siitä ole mitään hyötyä. Hei! Oikeesti! Mä rupesin miettiä... Otapa musta kiinni ja lähde! Yeah, wee! This is so fun! Nyt se litistä mua sitä. Mä oikeesti mietin, mitä voit... Oi vii! Kuka teki noin? En mä tiedä, mulla ei ole tarpeeksi koskenkorvaa, että tää homma toimii. Sulle ei ole tarpeeksi mitä? Koskenkorvaa. Tää on oikeastaan 4 tähden jallu, eli siis vissyvettä. Mulla olisi yksi Coca-Cola. Joisiks mä sen? Sä saat ottaa ton aseen, koska sä osaat ampua sillä paremmin. Selvä. Noni, tulepas nyt sieltä sit. Sorry, let's do this! Ei, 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 ei. Mitä? No mä olisin myöhästy. Ei vittu, mä en sit taas myöhästy hypystä. Susta tulee liian varovainen. Eikä tule! Oho. Ai. Nyt tulee liian varovainen. Niin, mä teen helpommasta, jos mä hyppään sun ajan. Me ollaan pro-pelaajia, meidän on pakko ottaa tää vähän vakavasti kuule nyt. Käs ottaa se sieltä, mä otan täältä sit. Paitsi jos mä en. Paitsi, mennä ottaa ne nyt sit. Kato jumalauta, näitkö sä mitä tossa tapahtui? Näin. Sitten ei hyödytty kirjaimellisesti yhtään mitenkään. Eikö sä nähny, mua meni siis. Voi hitto, sä täytyy kattoo sieltä. Sit tästä nauhoituksesta, mitä siinä tapahtui meinaa. Siinä oli kyllä niin, mulla oli taas niin tuuri. Mulla on joku pelaajan tuuri tässä. Sulla on pelaajan tuuri, me vaan. Mitä? Anna olla. Älä lopeta! Mä en muista millä tää ottaa, no niin. Säkin voit ottaa mun kyytiin ja juosta. No ei, haluaks sä? En tosiaan halua. Juokse sä nyt eka, kun sä nuohoat sä mun perseessäni. Ai, kiitos. Sä sanoit, et juokse edellä. Mä ajattelin, sä tuu peräs. Niinkö mä oon... Oh. Anyway, mulla on enää, kun joku tappoi. Veti mun aseeni. Oi jumala, mä oon sit niin lähellä, että mä kuohan kanssa. Tää on mun akilleen kantapää tää kohta. Okei, me säänny sit edellä. Paitsi ei se onnistunutkaan. Oi jumalauta. Oi, menny edeltä sit. No mä yhdintään mun, kun mä jää aina tässä puristuksiin. Mutta kerrankin. Se on vielä yksi kohta, mihin sä voit jäädä. Joo, niin on, mut mä yleensä jäin tuossa äskeisessä kohtaa puristuksiin. No niin. Huome tullaan ovelia. Mieto. Jätsin päälle sitten. Mä menen tänne. Oi, kato jumalauta! Sieltä tulee se sieni sulle. Joo. Tai sit sä voit ottaa ton pyssyn. No mä voin ottaa pyssyn. Mä tulin karmista. Älä muut sanoa. Nyt ei sit kuolla samaan aikaan. Sä sanot sen, että meillä on jotain mahdollisuuksia. Mä luotan meihin. Mä uskon meihin. Katsotaan, mihin meidän nyt ammutaan. Sano sen röy. En mä tiedä, mitä se sanoo. Kiva, näyttää meillä kaikki. No niin. Oiku, miksi? Ammuit. Ai jumala. No niin, hyvä. Se otti osumaan ne ammuen. Nyt se tulee sin päähän. Pystytkö sä hyppää päälle? Pysty. No niin. Pyttää säästä silpua. Joo, mä yritys kova kymppi.
Jee! Me ollaan vähän hyviä tässä. Yes! Joo! Me ollaan ihan vitu hyviä. Me onnistuttiin 20 näin kerralla. Ei oo silloin, kun se meidän ensimmäinen Mario-kokeilu. Se oli kyllä ihan sotaan hirveä kuraa. No me kirotaan silti yhtä paljon kuin ennenkin. Ei. Mun mielestä mä en kiro aina kattia. Ei, niin sä oot ihan leikki. Tällä kertaa sä et uhkannut tunkea mun perseeseen jotain, tai millaisiin meidän kartingissa menikään. Mitä mä oon muuten leikannut, by the way? Ai. Kiva. Tiedätkö sä, kuinka paljon... Seitä. Yes. Tiedätkö sä, millainen se pilaa mun... sitä mielikuvaa, minkä mä haluan antaa ihmisille minusta? No, en mä ainakaan julkaisin mitä kuvaa susta tässä videolla. Eikä sä oon julkaisin susta? No ei, no. Mitä? Mm. Mitä tässä tapahtuu? Mitä mä teen? Me voidaan mennä joko... Frosted Glacier. Nimistä tultiin. Eikä tultu. Me tultiin Layer Cake. Me voidaan mennä Frosted Glacier tai Sparkling. Ei, me haluut vesikenttää. Ei! Ei! Mua lauta me ei mihinkään vitu vesikentti ainakaan. Mä en kyllä tiedä, kumpi on pahempi jää vai vesi. No sama elämä. Hei, en mä kyllä mikä olis halunnut. Älä ei pysy paikalla mitenkään. Tää on niinku joulu. Sä tykkäät? Siellä on tämmönen kummitus. Mun tulee ikkuu. Okei, no päästäänkö me takaisin? Päästään. Koska okay. Vesikenttää sit. Mitä tos lukee? Read. Niin, luen. Okei, no mennään alaspäin. No niin, tää näytti jo heti paljon viihdyttävältä. Eli tässä on niinku vaihtoehtoina paskakenttä, paskamaailma siis, paskajäinen maailma, tai yhtä paska vesimaailma. Niin. Joo, mä en tykkää meidän mahdollisuuksia. Mut meillä on kaksi vaihtoehtoa, niin sitten jos me tykätään tää, me voidaan mennä jääkenttään. Kuolemaan ne kaikki meidän muut. Mä vähän johonkin suuntaan. Pystytkö uimaan täällä? Okei. Eli tää on hyvä tieto tietää. Ja tohon voi kuolla. No niin, tää oli hyvä ruokka. No hyvä, että tää selkis sul. Siekin voi kuolla. Tää on hyvä, että säkin. Niin mä, mun on pakko nousta, mun persä puutuu. Niin vähän käy. Jaluttelemaan. Meinaat. Mitäs mä nyt sit... Pidetäänkö hetki paussia? Oikeastaan mä oon niinku vituttaa tähän esikenttä niin paljon. Me pidetään paussia, koska me rupee vituttaa täällä. Joo. Toi. Mä vihaan näitä vesikenttiä. Mä vihaan niitä jääkenttiä, kun ne vaan luisuu ja muistuu ja sitten tippuu notkoon. Täytyy latautua välineen, kun seuraava sessio alkaa.